Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Kuluneen kevään aikana ja toukokuun aikana koronarajoitusten vuoksi emme voineet kokoontua perinteiseen kylvön siunaamiseen, mutta toteutamme sen nyt näin videona ja verkon välityksellä. Rakkaat ystävät, Jumalan sana lupaa, niin kauan kuin maa pysyy, ei lakkaa kylvö eikä korjuu, ei vilu eikä helle, ei kesä eikä talvi, ei päivä eikä yö. Tätä lupausta muistaen toteutamme nyt tämän kevätkauden kylvötyön siunaamisen. Psalmista 126. Kun Herra käänsi Siionin kohtalon, se oli meille kuin unta. Silloin suumme hersyi naurua ja riemu kajahti huuliltamme. Silloin sanoivat vieraat kansat, suuret ovat Israelin Herran teot. Totta, suuret ovat meidän Herramme teot, niistä me saamme iloita. Herra, käännä jälleen meidän kohtalomme, niin kuin aina tuot vedet Negevin kuiviin uomiin. Jotka kyynelin kylvävät, ne riemuiten korjaavat. Jotka itkien menevät kylvämään vakkansa kantain, ne riemuiten palaavat kotiin lyhteet sylissään. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Kuulkaamme vielä Jumalan sanaa 5. Mooseksen kirja luvusta 8. Kun syötte itsenne kylläisiksi, kiittäkää Herraa Jumalanne siitä hyvästä maasta, jonka hän on teille antanut. Varokaa unohtamasta Herraa Jumalanne. Noudattakaa aina hänen käskyjään, lakejaan ja säädöksiään. Kun saatte syödä itsenne kylläisiksi, kun rakennatte kauniita taloja ja kun asutte niissä. Kun nautakarjanne, lampaanne ja vuohanne lisääntyvät. Kun teille kertyy hopeaa ja kultaa ja koko omaisuutenne kasvaa, varokaa tulemasta ylpeiksi ja unohtamasta Herraa Jumalaanne. Tämä on Jumalan sana. Kulunut vuosi on ollut poikkeuksellinen monesta syystä. Jo kulunut talvikausi oli hyvin erikoinen säitten puolesta ainakin täällä eteläisessä ja keskisessä Suomessa. Nyt odotamme mielenkiinnolla, millainen tulevasta kesäkaudesta ja satokaudesta oikein tulee. Ja kevät oli tietysti poikkeuksellinen koronan tulon myötä ja koronarajoitusten myötä. Sinäkin aikana ravinnon tuottajat, maataloustuottajat ja alkutuotannossa työskentelevät ovat tehneet työtään. Ja sinäkin aikana kaupat ovat olleet auki, koska me tarvitsemme ruokaa ja ravintoa. Aina emme muista sitä, että mistä ja miten ravinto meille tulee. Ravinto meille tulee lopulta maasta. Ja monet ihmiset tekevät työtä sen ravinnon eteen. Tänään voimme olla teistä kaikista ja heistä kaikista kiitollisia ja tänään pyydämme Jumalan siunausta alkaneelle ja alkavalle satokaudelle. Jumala on antanut ihmisille tehtäväksi viljellä ja varjella luomakuntaa. Siunatkoon kolmiyhteinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki, kylvötyönne ja kylvötyömme ja tämän vuoden sadon. Aamen. Rukoilkaamme. Jumalamme ja luojamme, sinun varassasi on ihmisten eläinten ja koko luomakunnan elämä. Sinä olet kutsunut meidät työtovereiksesi. Pyydämme viisautta ja taitoa tämän vastuun kantamiseen. Me kiitämme aikaisemmista sukupolvista, joiden tehtävää saamme jatkaa. Auta meitä hoitamaan tehtävämme niin, että myös tulevat sukupolvet voivat kylvää ja korjata samoilla vainioilla, joilla me teemme työtämme. Sinun me katsomme rukoillessamme siunausta alkavalle satokaudelle. Anna maankasvulle suotuisat ilmat. Rukoilemme terveyttä ja varjelusta vaaroilta. Jumalamme ja Isämme, anna meille rohkeutta katsoa eteenpäin ja voimaa kasvaa ihmisinä irti itsekkyydestä ja kovuudesta. Anna meille rohkeutta elää kaikissa toimissamme oman tunnon ihmisinä. Auta meitä kantamaan osamme ihmiskunnan taakasta niin, että olemme valmiit jakamaan leipämme ja hyvinvointimme toisten kanssa. Sinulle Jumalamme ja Isämme olkoon kiitos ja ylistys kautta kaikkien sukupolvien nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Siunatko ja varjelko meitä kaikkivaltias ja armollinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki. Aamen. Oikein hyvää kesäkautta ja siunausta satokaudelle ja siunausta teille kaikille, jotka teette työtä ravinnon tuottamisessa. Hyvää kesää.